Onko trimmaukset hyvät? Moottori ei vissiin ole ihan niin hyvä. Ei ainakaan kasva mitenkään toi luottamus tuohon Super Tigeriin. Mä kerkesin jo herättelee toiveet nimittäin, kun sä sait se käymään aika hyvin tuossa. Nyt meni taas vähän niinku takapakki. Tässä on aika monta kierrosta liitää ennen kuin se tulee alaspäin. Istuuko se siitäkään viekenttä? Ei kai, se täytyy liitää vielä takaisin. Nyt aletaan olla sopivalla korkeudella. Vähän huono ohjattava tosi maasäätä.